ota se irti se rulla siitä ja sitten pyöräyttelet sormia ympäri. Niin sä oot nyt menossa. Niin sä sotket niitä koharoita taas siellä. Mitä sä täällä kuule kattelit sihteeritten perseitä? Mitä? Mitä sinä? Mä kaunis, tää käy päällä. Se joulua. Sinä kattelet sihteeritten perseitä täällä vaan. No niin sä kattelet täällä joku korppitottuna haaskulla täällä. Älä käy päällä. Kyllä sä sellainen niin olet, sinä olet niin mahdoton, kun tää menee kaikki sekaisin suuntaan. Mihin sä nyt oot menossa? Älä syö sitä kuppia kuule mennessäs. Mihin sä menet kaljalle taas? Keskellä päivää kaveri menee kaljalle taas. Muista pyyhkiä jalat, kun tulet takaisin. Täällä leviää salmoneja ilmastonin kautta. Me saadaan hirveät tartunnat kaikki täällä. Ruvetaan sairauskuvaa. Tää menee tonttaan koko konsertin suuntaan. Me ollaan perheellisiä ihmisiä. Eikä mitään virtuosia. Jos oot semmonen lantenkeitit, ettei paremmasta. Rupesit sitten oikein riehumaan sen taas. Joo, mä paikkoin menemään tässä. Oikein hullu maailma. Joo, kato mä en tiedä oikein se karkas käsistä koko homma siinä. Se on oikeastaan hölmöläisen homma. Mä pistin ropelit pyöriin oikein kulmaan. No minkä takia? Tuliko sulla riitaa sulla? Ei, kun mä näin, että tappelin siinä paadetiski, niin mä näin sivusilmässä nyt jotain vilausta. Niin sä menit välinsä. Ei, kun mä painoin sen sekaan, tiiäksä. No mikä ei ole siinä? En mä kysy senko tietäisi, kun olisikin viisas mies. Ei. Se on joku edes niin. En mä ruvennut sitä sen enempää, tiiäksä, analysoimaan. Mä kato ajattelin vaan sitä latinaa sitä, että tartu hetkeen. Carpe diem. Häh? Carpe diem. Se on latinaa. Karppavaa? Ei se tartu hetkeen. Siis tunsitko sen jätkiä, että siellä on ollut? Ei karppasia ollut. No ketä mä olin? En mä, te oon koskaan nähnyt. Vähän niinku kato sellainen tiukalukaukailu. Tiukkalukaukailu. Niin, se on niinku tunneteittiäksä. Niin se laulaa. Niin. Mitä se oikein laulaa? Se tuntuu sulla ei ole mitään itseäni. Ei niin. Nyt pitää painaa tiiäks jarruille kovaa. Mä ajattelinkin hei, seuraavaksi kun mä teen tatuoinnin, niin mä teen se tähän noin rinnalla. Pitäisikö mun laittaa sitä ottaa oikein kato, että hillitte, himat, hallitte, huppus. Semmonen niinku nokka tiiäksä. Nokka? Niin. Mä epäilin kyllä, että se ei pelkällä tatuoinnilla tule tänne korjaa. Ei. Tästä pitää tiiäksä ottaa kokonaan ihan täyskäännös. Tiiäksä vetää oikein kässään. No niin pitää. Ja mä ajattelin, että mä menisin ton tiiäksä sivariin, ton katosikolla. Sivarissa. Niin. No sokeet on hyviä tyyppejä takaa. Niitten kanssa vois tehdä sit kaikkia reissuja ja tämmösiä näin. Ei niitte kapsakeis sit ruvettais mitään könttejä koskaan. Kyllä. Kato kun ei silloin niinku tiiäksä nää. Ei huvittuna sitä makalata. Ei. Siihen hommaan me ei lähde ollenkaan. Se on mun mielestä oikeastaan hyvä, että saitte kiinni nyt. Et mä oon tässä nyt. Et kiitos. Ole hyvä. Onks sä nähnyt mun Samu kampaa? Minkälainen se on? Se olisi semmonen korkeavaja kampa. No hommataan sulle tuota uusi kantaa. Hyvä, kiitos. Ole hyvä. Kiitos, pärjää. Sano näin. Laittaako tähän väliin? En mä laita Elvistä vielä. Laitamme ehkä kohta Elvistä tulemaan sitten. Tervetuloa hyvät rakkaat ystävät tänne keikkapaikalle. Nyt mä tulen laulamaan teille ruusulaulun tämän viikon soitetuin levy radiossa. Ja mulla tässä matkalla tuli mieleen Grönin Emppu sanat, kun me oltiin Floridan koneessa, niin Emppu sanoi näin, että soittat sitä porukkaa, joka pitää tätä kansaa pystyssä. Ei kaikki kuulutte siihen. Ehkä vähän liian aikaisin. Me oli vielä Ihan kohta lähtee. Ja niin kuin olette huomannut, rakkaat ihmiset, niin meillä on täällä tämmönen ihana house-bändi. Pojat tässä malttamattomina odottaa, että koska se ruusulaulu oikein lähtee. Ja kyllä se pojat pian jyräytetään, pian päästään jyräyttämään. Ja Oletko
Oli yksi biisi vielä, mitä me... Joo, mutta kato, Porin jatsit meni jo. Häh? Porin jatsit meni jo, kato, ja meni ja tuli. Ja pysytkö hiukan kauempana siellä, ettei me kato tää keskusta ihan sumppuun, että tässä on pikkusen niinku syvyyttä tässä lavakompositiossa. Niin tosiaan, niin kuin Junkkeri se Eki sanoi aikanaan, että elämä ruusuja täynnä. Niin se on siitä samalta pohjalta, mistä niinku kaikki jälleenrakennustyö lähtee ja te ootte jaksanut maksaa sitä velkaa, minkä tää kansa... Kato, kun meillä on velkaa tuonne harkkikämppää kanssa. Meidän pitäisi just sen, mä oon 2 viikkoa reinattu tässä tätä juttua. haluankin esitellä teille meidän tämänpäiväisen basistimme. Tässä mikä se nimi on? Rauni. Rauni, se kuulostaa naisen nimi, hei. Ei se välttämättä, se laittaa olla No joo, jos mä sanon Rane. Joo, tässä on Rane. Rane on meidän basisti tänään. Ja mä sanon, että mä kunnioitan Rane on sellaisia tyyppejä, joita tarvitaan. Rane jaksaa painaa, vaikkei ehkä ole niin paljon yleisöä ja eikä niin paljon keikkaakaan pukkaa, mutta Rane on niitä, jotka on samalla viivalla kuin me vähän paremminkin menestyneet. Se on sitä pohjaa, mistä kaikki lähtee. Sitä me tarvitaan. Ja nyt me vedetään poikien kanssa yhdessä ruusulaulu. Tai oikeastaan mä lähden siitä, että mä halaan Raneen. Eiks tehdä niin hyvä yleisö? Halutaan Raneen! Elämä halasta, että se kovin viimeinen. Ei, totta kai mä haluan arvostaa sua, Rane. Kun sä jaksat tota sun elämääsi. Kun tässä viihdetaiteilijan tiellä on tyrskyä